No niin, siellä alkaa alakerros ole valmista. No niin, onnittelut Henkka voitokkaasta varainhankintakampiksesta. Kiitos. Miten hei, teillä on ollut vähän viime aikoina tahmeita, niin miten sä selittäisit tän? No, meillä on ollut aika haastavia tuotteita tässä varainhankinnassa, vähän semmosia monimutkaisia systeemeitä. Mä ehkä selittäisin sillä tavalla, että on ollut vähän tahmia niin sanotusti. Niputa hei yhteen tää kulunut 2 viikon varainhankinta. No, nyt on semmonen tuote löytynyt ja varainhankintakamppi, mikä on niinku tehty helpoksi ja aika tuottosaksikin. Ja nyt me sovittiin jätkien kanssa, että tehdään minimi. Että jokainen myy 4 sixpackia. Ja sen kautta joukkueessa 600 € rahaa ja oikeastaan aika moni meni vielä sen 4 sixpackia ylikin. Miten teidän coach, eli tässä tapauksessa varainhankinta vastaava, terävöitti teille? Miten te valmistaudutte tähän kampikseen? Silloin kun kaikki on mietitty valmiiksi ja on selkeä suunnitelma ja homma on niin kuin yksinkertaistettu, niin ei siinä oikeastaan coachin tarvitse paljon tehdä. Meidän varainhankinta vastaava edellytti sen, että joka jantteri tekee sen 4 sixpackia vähintään ja perussuoritus niin sanotusti. Se riitti nyt sit aika menestyksekkääseen kampanjaan. Okei, no niin ei mitään hei. Kiitti Henkka ja toivotan hyvää reissua ja onnea seuraavaan varainhankintakampikseen. Kiitos paljon. Kiitos.